Rinnasella näkyvillä koko reitin ajan poljetaan jonossa. Saa käyttää ajorataa pari kilometriä lähdestä. Siinä on Le Primo. Oikein hyvää matkaa. No niin. Kirkon pyörät ensimmäinen 13 kilometriä olisi ajettu ja keskinäpäässä on 30 tällä hetkellä. Ilma on mitä huipuin, aurinko paistaa täydeltä terältä ja vaikuttaa oikein hyvältä. Se on ajettu ja hiilisit oikein huikeet. Ei mitään. Näyttää keskellä pois 32,3. Eli hyvältä. No niin, eka tauko olisi pidetty ja 60 kilsaa tultu ja keskellä pois olisi 32,5. Hyvän porukkaa pääsin tässä niinku messiin. Tässä vielä. 60 kilsaa olisi tultu ja tosiaan keskellä pois olisi se 32,5. Harmi, että tässä taukopaikalla vaan tahtoin harjoittaa hyvä porukka, mikä perustettu kuviin. Täytyy ehkä yrittää tulla seuraaviin mukaan. Ja nyt kun meillä on joku porukka, mihin pääsis helposti peesiin, olisi aivan huikeet. Kaverit hävis, koska porukka missä mä menin, ne oli pitkän pyörän. Tässä tämmössä jonossa missä mä menin, mun edellä olevat ihmiset ajo pitkää pirkkaa, joten he kääntyivät vasemmalle ja minä jatkoin suoraan. Eli nyt sit ainakin hetken aikaa mennään tällä systeemillä. Joo, Hamskista. Sitten lähti viimeinen 10, joka nyt on aika täynnä ylämäkeä. Mutta viimeinen 10. Sitten olisi maali. Näin, tervetuloa maaliin. Sinä tullaan hyvissä suin. Saan 3-4. Jes. Keittolounas olisi syöty ja kotimatka olisi edessä. Kokonaisuutena onnistunut pyöräily. Meni paremmin kuin ajattelin. Viime yönä tuli nukuttua 4 tuntia, niin ajattelin, että tästä hommasta tämän päivän pyöräilystä ei olisi tullut yhtään mitään, mutta